Vaikka maailmankappia heti seuraavaksi saavutaan tuonne Nurmisen Pasin kotipitäjään Lahteen. Salpausselän kisat on viikon päästä. Tässä kohtaa jaetaan vielä muutama palkinto näistä palautteista, mitä meille on tullut itse asiassa aika paljon. Ensinnäkin tällainen hieno Suomen olympiakomitean lippis, ja tämä lähtee sellaiselle henkilölle, joka on kirjoittanut, otatko tämän? Tällaisen runon. Kerta viimeinen taistellaan, pitkä uurastus palkitaan ja pettymykset unohdetaan. Kun pronssimitalit kaulaan ripustetaan, on kotimaassa kiekkohurmos valloillaan. Tsemppiä Suomi Jellonat. Ja tämä nyt Saken päässä käynyt lippis lähtee sitten tämän äskeisen kirjoittajalle. Mutta sitten päivän pääpalkinto, joka on tämä Niklas Bäckströmin maila, jota Pasi siinä antaamuksella käyttelee. Se lähtee seuraavalle runolle. Tässä on kyllä taiteelliset vaikutelmat kohdillaan. Kiekko ei pomppinut eilen meille ja kultakin meni muille teille. Voittaa kovasti koitin, nyt turhaan enää itseäni tappiosta moitin. Eilen siis pahaa päivää surin, mutta tänään menee se Slovakia nurin. Ja kyllä tuosta ansaitsee jo. Kyllä mun mielestä kanssa, varsinkin kun ensimmäisen erän jälkeen tilanne on 1-0. Suomen maalin teki Sami Salo.